Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Perjantainahan se on se Kalevalan päivä ja suomalaisen kulttuurin päivä. Suomalainen kulttuuri, se kansankulttuuri on paljon vanhempi perintö, mitä tämä korkeakulttuuri, joka on tullut Suomeen vasta 1800-luvulla. Vaikutteitahan meille on tullut niin idästä kuin lännestä ja etelästäkin. Pohjoisesta vähän vähemmän. Siellä kun ei ole asunut paljon ihmisiä. Mutta ehkä siellä on joku muinaisjumalista asunut. Ja nuo jumalat huolehti kukin omasta tontistaan. Tapio piti huolta metsästä ja sen eläimistä, ahti vedestä ja veden kaloista. Ilmarinen suojeli matkantekijöitä. Kratti piti huolta tavaroista. Minkälainen tuo krattijumala on ollut? Tonttuja oli joka lähtöön. Oli aittatonttua, riihitonttua, saunatonttua ja metsätonttua. Rongeteus antoi ruista ja Pellonpekko ohraa. Palvottiin myös paljon muita, kiviä, kantoja, tähtiä ja kuita. Mutta kaiken yllä oli ukko ylijumala. Ja kyllähän me jokainen käytetään tuosta ukko-sanasta johdettua sanaa ukkonen. Siellä se ukko edelleen kolistaa ja salamoilla nakkelee. Mutta kyllähän tämä päivä on enemmän Kalevalalle osoitettu kuin näille kansanperinteille. Kalevalan päivää vietetään 28. helmikuuta, koska Elias Lönnrot päiväsi ja allekirjoitti ensimmäisen version Kalevalasta 28. helmikuuta 1835. Teos ilmestyi samana vuonna, mutta myöhemmin Lönnrot vielä julkaisi laajennetun Kalevalan vuonna 1849. Vuonna 1885 Suomalaisen kirjallisuuden seura järjesti ensimmäisen yleisen Kalevala-juhlan teoksen 50-vuotisjuhlapäivänä. Ja myös Kalevalan 100-vuotisjuhlapäivä oli todella suuri juhla. Päivä vakiintui liputuspäiväksi jo 1920-luvulla. Ja Kalevalassahan on todella paljon kalajuttuja. Erityisesti lohikaloille oli paljon eri nimityksiä. Ja lohta on arvostettu ruokapöydässä ja kauppatavarana. Lohi on liitetty myös koskeen ja koskevoimaan. Varmaan siksi, kun lohi nousee niitä koskia myöten. Ja koskiveneitä on melottu melalla, joka tarkoittaa myös kalan pyrstöä. Lönnrot teki kaikkiaan 10 runonkeruun matkaa tuonne Karjalaan ja itäiseen osaan Nyky-Suomeakin. Kolmannella matkalla, jonka Lönnrot teki 13. heinäkuuta–17. syyskuuta 1832, hän kävi myös Nurmeksessa, josta päästään hyvin ontuvaa aasinsiltaa myöten Pompan talolle. Pompan talo on tuommoinen Nurmeksessa sijaitseva kopio talosta, jonka Jegor Pompin rakensi pojalleen Dmitri Jegorovitsille Suojärvelle 1855. Pompin talo oli rakennettu suurista pyöreistä tasapaksuista hirsistä pitkin sulkanurkin ilman yhtään naulaa tai minkäänlaisia rautaisia osia. Varmaan saranat on aika mielenkiintoiset. Talossa asui koko Pompinin 24-henkinen perhe ja kai siellä on muutama piika ja renkikin ollut. Ja talo oli kuulemma niin iso, että sinne saattoi ratsastaa sisään. Talon alakerta oli pyhitetty kotieläimille. Siellä oli navetta ja pieni sikala. En tiedä sitten miten, jos tuolla yläkerroksissa on asuttu, että miten ne tuoksut on levinnyt. Ja Pompan talo on suunniteltu niiden alkuperäisten piirustusten mukaan, koska ne oli vielä tallessa. Minä kuulin ensimmäisen kerran tästä Pompan talosta aika pian sen valmistumisen jälkeen Anni mummulta, joka oli käynyt siellä eläkeläisten retkellä. Ja mummun kertomuksissa tuosta Pompan talosta tuli melko tarunhohtoinen paikka. Tuntui ihan kuin sieltä olisi voinut aika matkustaa suoraan 1800-luvulle. Vuodet vieri ja ensimmäisen kerran minä pääsin käymään tuolla Pompan talolla vasta noin 20 vuotta sitten. Silloin Pompan kylpylähotelli ei ollut enää ihan parhaassa iskussa. Se oli pikkasen aikaa nähnyt. Pompan talo oli yhtä vaikuttava kyllä, mitä se on varmasti ollut avajaisissaankin. Ne suuret hirret, suuret huoneet ja runsas koristelu teki siitä kyllä mieleenpainuvan paikan.
Tuolla matkalla maistoi sellaista ruokaa kuin Pompan lohiruukku. En muista tarkalleen mitä kaikkea se sisälsi, mutta muistan, että se tarjoltiin korkeassa ruukussa, ei lautaselta. Päällä oli jonkunlainen kansi, ja kun ruukkuun pisti lusikan, niin sieltä löytyi kaikenlaisia herkkupaloja. Sitten minä olen käynyt muutaman kerran Pompalla, kahdesti juhannuksena, jolloin Pompalla kunnioitetaan erityisesti karjalaisperinteitä lauluja ja tarinoiden muodossa. Lohiruukkua siellä ei enää tarjottu. Pompan kylpylä on nyt uudistettu 2017 ja se on todella hieno. Ja sinne on rakennettu lisää hotellihuoneita niin, että alkuperäisten 65 huoneen sijaan siellä on nyt 201 huonetta, joten kaikki mahtuu Pompalle. Lohiruukkua siellä ei tosin enää tarjota. Olikohan alakartelistalla vain yksi lohiannos, mikä minusta on vähän kummallista. Soisi, että siellä olisi enemmänkin tarjontaa lohesta. Mutta tänään yritän tehdä itse sitä lohiruukkua, mitä silloin kauan sitten maistoin. Ja nämä ruukut mä ajattelin tehdä tämmöisiin, olisiko 2,5 desiä tämmöisiä mukeja. Olen itse tehnyt nämä savikurssilla. Minusta nämä sopii rustiikkisuutensa vuoksi oikein hyvin tähän ruokaan. Näitä on 4 kappaletta, niin mä teen 4 tämmöistä hyvin pientä annosta. Toivottavasti me saadaan kaikki nämä mahtumaan noihin 4 pieneen ruukkuun. Jos ei mahu, niin tehdään sitten 5. ruukku vielä. Otin tuohon vielä lisäksi oliiveja ja itse säilyttyä kurkkua. Tämä kurkku oli aivan valtava hyvä. Viime syksynä säilyttyä. Ja öljyä, suolaa ja sokeria. Mutta ensin meidän pitää varmaan ruveta kypsentää nuo porkkanat ja sipuli. Kuoritaan porkkanat. Joskus tulee semmoisia hauskoja muistoja, kun me tosiaan ajellaan aika paljon tuolla maailmalla ja Pompalla käydessä sitten kerran ajeltiin siellä ihan muuten, vaan kierreltiin sitä Nurmeksen ympäristöä ja tutustuttiin vähän luontoon siellä. Ja siellä oli semmoinen joku korkea mäki, jonka päälle me ajettiin autolla. Ja silloin sattui kuulumaan radiosta tuo ohjelma Syötävät sävelet. Ja se on jäänyt niin mieleen, että se oli niin mukava se nousta autolla sinne korkealle mäelle ja kuunnella radiosta syötäviä säveliä. Kaikki historiahan minua kiinnostaa, niin kuin varmasti olette huomannut. Mutta se ohjelma on kyllä niin hyvin tehty, että minä olen katsonut se Areenastakin vaikka kuinka monta kertaa uudelleen. Ja silloin se tuli radiosta. En edes tiennyt aluksi, että se on TV-ohjelma. Laitetaan vähän öljyä tuonne pannuun. Ja sitten laitetaan sipulit kuulottumaan sinne. Pannaan porkkanat oikein ohuiksi, että ne kypsyy nopsaa. Saadaan nopeampaa nuo ruukut uuniin.
En muista, oliko siinä ruukussa paprikaa, mutta sattui nyt tuommoinen pieni paprikan pala tuolla jääkaapissa olemaan. Niin pistetään se tänne sekkaan. Muutenkaan en paljon muuta muista, mutta kun tämä lohta siinä oli. Niin, ja ruisleipää. Siellä ruukussa oli ruisleivän palasia ja minä ostin tämmöistä ruisvarrasleipää. Se saa olla aika kovaa leipää, että se ei mene ihan muusiksi siellä ruukussa sitten. Sienet sopii erittäin hyvin, koska Karjalassahan sieniä on syöty aina. Länsi-Suomessa niitä on pidetty vähän lehmän ruokana. Sienethän on todella hyviä. Ja sopii moneen ruokaan. Laitetaan vielä vähän valkosipulia. Taas on niin jättimäisiä kynsiä, että mahtaa ihan yksi kynsi riittää. Hienoja kynsiä. Nyt nämä saa täällä hetken aikaa paistua. Hetken aikaa tuolla kypsyä, niin pannaan sitten kermaa tänne sekkaan vielä. Voi, että tuoksuu hyvälle nuo sienet. Nyt me tajataan laittaa tänne pari desiä kermaa. Siellä he saavat muhia ihan kaikessa rauhassa. Pannaanpa se vähän pienemmälle ja annetaan olla ihan rauhassa kannealla niin, että nuo porkkanat kypsyy. Minulla on ihan punalehma emmentaalia tässä. Tämä käy oikein hyvin kuoruttamissa. Pannaan siihen perunamuussiin sekkaan ja päälle tätä juustoa. Sekoitetaan puolet tuosta juustolaastesta tänne perunamuussiin sekkaan. Mä luulen, että haarukkokossa tehdään kaikkein paras veli. Se saa ottaa siellä. Sitten leikataanpas nämä suolakurkutkin kuutioiksi. Nämä oli kyllä niin hyviä, että tekisi mieli syödä. Saman tien koko purkillinen. Viime syksyn kurkut onnistui todella hyvin. Ja pienitään samalla nuo oliivitkin. Ja kuka ei tykkää oliiveista, niin ei käytä oliiveja. Jos ei tykkää valkosipulista, niin ei käytä valkosipulia. Sekoitetaanpa tänne kaikki muut aineet ja maustetaan se ja laitetaan ruukkuihin. Tuo määrä varmaan riittää. Jos joku teistä on käynyt siellä Pompalla ja saanut sitä lohiruukkua aikanaan tilattua sieltä, se tarjoiltiin muuten pienistä kukkaruukuista, saviruukuista. Nythän minä sen muistan. Tai ainakin semmoista saviruukun mallisesta ruukusta. Jos joku on käynyt siellä ja muistaa maistaneensa sitä, niin kerrotko tuonne alas, että mitä kaikkea sillä ruukussa oli? Minä en enää niin tarkkaan muista. Pannaanpas tänne suolakurkut ja oliivit.
ja lohikuutiot. Minä laitan teille sitten ihan tarkkaan ohjeen tuonne alas. Tähän tulee niin monenlaista. Vaan vähän kavalientä sinne makua antamaan. Sitten pannaan ruisleivän palat vielä sinne sekkaan ottamaan pikkasen makua. Maistetaanpas. Pistetäänpäs ihan ripaus sokeria. Ja toinen samanmoinen suolaa. Ja musta pippuri. Mitäpä se ruoka olisi ilman mustaa pippuria. Sitten jaetaan tämä lohipata, mitä tuo nyt olisikaan, niin näihin ruukkuihin. Pistetäänpä se niihin ruukkuihin. Sitten katsotaan, että joka ruukussa olisi suurin piirtein sama verran. Kyllä, kyllä. Vähän olisi saanut ehkä olla jopa enemmän. Mutta tuleehan tähän vielä tuo perunamuusi tähän päälle. Perunamuusi. Pannaanko tuosta sitten? Juustoperunamuusi. Kaiken kruunaa. Sen näköisiä ruukkuja. Sitten laitetaan vielä vähän juustorastetta päälle ennen kuin laitetaan uuniin. Ja nythän näitä ei tarvitse olla uunissa kuin sen aikaa, että tuo juusto sulaa ja saa vähän väriä. Kaikkihan siellä on kypsää ja lämmintä. Perunamuussikin siellä lämpenee äkkiä. 250 astetta ja voisiko ehkä 10 minuuttia. Pitää vähän seurata tuota väriä sitten. Kiitos taas oikein paljon, kun katsoit videon. Oikein mukavaa Kalevalan päivää ja mehän nähdään taas sunnuntaina. Hei hei!